Hei, me ollaan Overflow ja me tehdään tänään kesänä WIMMA Labissa apuvälineiden sijainnin ja käyttöasteen paikannusjärjestelmää. Me täällä Mystikonilla tehdään sellaista RPA-bottia, joka helpottaa sellaista yksinkertaisten tehtävien tekemistä noille Jamkin sihteereille. Ja sitten meillä on tällainen GitLab optimis-analytiikan seuranta. Joo, moi. Me ollaan Penguin Media. Näin päämääräisen tarkoitus on tuottaa mediasisältöä WIMMA Labin eri yrityksille, niin grafiikkaa kuin musiikkia. Rennolla ilmapiirillä mennään ja hyvä tunnelma. Moro. Me ollaan Joti Tude ja me tehdään sairaalaympäristön virtuaalikaveria.